Jakso 5. Sinä tapahtunut aiemmin. Olen ystäväsi. Vihreän... Sun piti olla mun ystävä! Tiedän tarkkaan mitä tehdä. Sun piti olla mun ystävä! Ei käy. Huh. Hei kaka! Kuka rikko sun enkan? Olispa nähnyt, se oli aika mieletön. Se oli varmaan nyrkkinaamaan kakkonen. Kukaan ei voita mua tässä. Ai, mun moka, nähdään! Ennätykset. Häh? Cole! Kassoppaa. Paras saavutukseni. Jos reseptiä ei seurata tarkkaan. Aloitetaan isti. Aluksi taso 2. Moi Jay! Näin kun Zez yritti korjata Sparrow-bottia. Eikö se sun kalaa? Moikka vaan! Hei! Tää? Moikka vaan! Terve lol, mitäs sinulle kuuluu tänään? Kakka pyysi hakemaan ninja-asunsa. Se laittoi sen sun valkopyykkiin. Löysin sen. Kiitti. Eikö pelkkä ennätys riittänyt? Ei! Oliko pakko? Ei! Arvaa miten mä tein sitä. Se on melkein laki, okei? Toisen kokkiin ei kosketa. Miten tällä muka kylvä... Lloyd. Katso! Hölmö. Niin, ajattele, jos Kuka nyt voi laittaa sisään täällä Pyykin sekaan käsi Pyykin sekaan. Kuka nyt voi laittaa käsi Pojat, mä saan ekan vuoron. Käy. Katso! Hölmö. Niin. Sorry for party rocking. Ajattele, jos Kuka nyt voi laittaa sisään Pyykin sekaan. Sinäkö? Pojat, mä saan ekan vuoron. Käy. Tämä oli päivän vitutunti. Halusin näyttää teille huhujen tuho johtavat ongelmiin. Aioitteko sestää? Ovatko syytökset arjen ottaa? Pahalla sensei, mut mä teen tän päätelmän. Tää oppitunti haisee. Joo. Ei. Mikset opeta... Tai huomaamaan valheet, ätsääni rävnäneet. Koska kaikki opetukset eivät koske tappelua. Ja hukkasin oppikirjani. Mänkö oppikirjan? Suunnitelma oli täydellinen, kun koskemaan kaikki. Viimeksi Pythor varasti Lloydin kartan holveista.
Viimeksi Pythor varasti Lloydin kartan holveista ja aikoo viimeiset kameisten hohja. Holvit voi olla missä vain. Ilman sitä karttaa voidaan yhtä hyvin heittää vaikka tikkaa. Hyvä idea. Heitetään. Siispä kaitaan. Hän sekö liian tiukasti? Oot kuin höyhenpinkki. Enää vähän. Pythor on tainnut kai täällä. Pitäisi kai tutkia. Näissä kuvissa kerrotaan tarua, kuinka yksi homo yhdistää muut. Tässä lukee, että yhdistyttyään ne voivat löytää 4 hopealammasta, jotka vapauttavat Great Devourin, pahuuden, joka syö kaiken maan ja pimentää päivän. Lukeeks kaikki toi noissa tuhnuissa? Tämä on huolestuttavaa. Tunsiksä ton? Minkä? Zane, ala kiivetä! Zane! Maistapa tätä! Hienoa! Kiitti! Mennään! Häivytään täältä! En se mä oo. Tää on myrkkysuola. Se polttaa pahemmin kuin pili. No pistä! Ei, mä oon gay! Mä oon oikein Jay! Hoidetaan tää pian ennen kuin Pythor tulee. Voi vittu Pythorilla. On hiivi. Ei ollut kivaa! Oi. Kiitos mystinen turri. Olen enkeli. Ja sit just kun me meinattiin upota, kun se on semmonen valtava Se oli samas. Mikä salas? Samas ylimielinen saatana. Sillä oli 30-metrinen larsi. Mut hei, älkää antako tän saatanan jutun hämätä. Tää on mun syy. Jos mä en ois avannut ekaa polvia, näin ei ois käynyt. Ainakin meillä on vielä pyhä nakki. Voi vittu, viimeinen pyhä huilu. Poissa. Kamera on nähnyt kyrkät lähistöllä. Voi ei, City! Montako niitä on? 5. Menkää. 5 homoa eivät saa yhdistyä. Niin. Raiska. Pitää korjata. Jätä. Niin, kaksos. Tule helu. Mä autan sua. Se mensyöksi keskellä yötä!
Lego City. Huikea. Nää on tarinoita. Ninjagon suurin autokilla onkin halunnut käymään. Joo, on halunnut maistaa paskaa. Säkin? Joo, niin mäkin. Saanen muistuttaa siitä, että mikä on se tämän päivän tärkein kysymys. Eli missä käärmeet ovat? Meidän pitäisi seistä keskellä käärmeistä kuusta. Vittu. Tarvitset muutakin kuin sanas, jos aiot yhdistää meidät. Minun pitää vain näyttää tissi. He ovat valmiina, No. Aloitetaan. Ystävät, viholliset, ystäviksi tekeytyvät. Viholliset, ystävät, vihollisiksi tekeytyvät. Ystävät ja viholliset, Tervetuloa! Täällähän niitä on. Mitä me tehdään? Mulla on tussu. Seuratkaa mua. Entäs hentait? Vähänkö he takertuvat? Antaisitte jo olla! Se on hauska, koska se on hauska! Mutta vakavasti puhuen, kutsuin teidät kaikki paskaalle siksi, koska Ninjagon kasukat vangitsivat meidät niihin polveihin, ja haluan tehdä heille vastaannoksen. Kuulostaa hyvältä! Kuka sen sanoi? Kuka sanoi? Noi höröhampaat saa purra mun kyrpää. Juo varma oman kustaa. Ovat kaivaneet päänsä täyteen kannabista. Mitä vittua tämä on? Mikä heille nyt tuli? Joi! Joi! Sees! Perkele! Joi! Hoijo, hei ehko! Yksi pakeni! Tutkikaa joka Hän on nisti. Hän ei ikinä olisi näkyvillä. Noin, nythän sitä. Poistutaan tästä pelistä. Niin go! Höppilä! Pidi tissistä! Puuman tiimi istui siis viruksen takia bunkkerissa tämän kohteen ajan ja Ida, te saitte katsoa sen ihan kahdestaan. Minkälaisia ratkaisuvia vihjeitä sieltä löytyy? Sinun pitää pystyä panemaan yhdistääksesi homot. Nussi minua! Muuten oli se oppikirjas tai ei, me käytettiin huoria hyväksi. Ja nyt paskaiset kärmeiset on paljon kauempana sustaan. Kuulkaa suus sellaista siis seinies. Minutkin oli ranskattu. Ja siitä voitte kiittää Lloydia.
Lol. Siihen meni 20 tussua, mut mun on kakkanen. Alko on paska. Ja anteeksi pyyntönä sulle, Koko. Mä toin pässinkin veksiä. Joo, ei kiitos. Mä toin denssiä. Joo, kiitos.